käden suojaa. Kiva nähdä, että teitä on täällä koolla näin paljon. Kuinka moni on tulossa tänään kohtaamaan Jumalaa? Amen. Kuuntelemaan hyvää sanaa. Kiva. Hei, saanko mä pyytää laittamaan teitä kännyköitä kiinni, jos on unohtunut päälle, ettei tule keskeytyksiä. Ja meillä on tänään aivan mahtava puhuja saatu Hämeenlinnaan. Varmaan paljon pitkän linjan Jumalan mies kierrellyt Papualla ja Intiassa ja nyt täällä Suomessa saadaan sitten kuulla Matti Wendeliniä tänään. Mutta sen verran sanon tässä näin, että jatkoja tässä Hämeen suojassa, tämä on ton, jatkuu sitten maaliskuussa kokoukset ilmeisesti säännöllisemmin eri puhujien sitten vetäminä. Ja olette kaikki lämpimästi tervetulleita. Ja kohta me jatketaan ylistyksellä. Meillä on täällä Riihimäeltä valtava duo. Hyvä, kuunneltiin äsken jo erittäin hengentäyteiset miehet, Markku ja Mikko. Heillä on tuolla takana, sit voi ostaa CD:tä myynnissä. Joo. Erittäin voideltua ylistysmusiikkia, suosittelen. Ja nyt mä pyydän teitä nousemaan ylös, jos vaan haluatte, ja aloitetaan, aloitetaan tässä ylistyksellä ja rukouksella, ja mä pyydän nyt, aloitetaan ihan rukouksella, ja pyydetään, kiitos Jeesus, että sä siunaat tämän tilaisuuden, ja Herra, kohtaat meitä tänään, kohtaat meidän sydämiä tänään. Kiitos Herra, että sä tänään parannat meitä. Me janotaan syvempää yhteyttä sinuun, Jeesus. Kiitos Jeesus, halleluja. Kiitos Jeesus. Ja kun me aloitetaan ylistämään, niin kohdista se ylistys suoraan Herralle, hänelle. Sä oot tullut häntä kohtaamaan, et ihmistä, vaan häntä. Ja me annetaan kaikki kunnia Jeesukselle. Kiitos Jeesus, halleluja. Sä voit alkaa rukoilemaan kielillä. Sä voit alkaa kiittää Jumalaa hänen hyvyydestään, kuinka hyvä hän on. Kiitos Jeesus. Halleluja. Kiitos Jeesus. Kiitos sun läsnäolosta. Kiitos Jeesus. Kiitos, että sä oot hyvä. Kiitos, että Jumala on hyvä. Ja meillä on Isä, joka on hyvä, joka tahtoo meille hyvää ja rakastaa meitä. Jokaista henkilökohtaisesti. Mä rukoilen tänä iltana, että jokainen saa henkilökohtaisesti tuntea lähemmin Jumalaa. Arvollinen saamaan
Tuohon nimeen mun sydämeni kiintyy, ja kielelläni viihtyy sun nimesi, Jeesus. Halleluja! Ja nyt sen tiedän, vain Herran armo riittää. Ja siitä riittää, siitä Jeesus. Ja kielelläni viihtyy sun nimesi, Jeesus. Nyt sen tiedän. Nyt sen tiedän, vain Herran armo riittää, ja siitä tahdon kiittää, vain sinua, Jeesus. Joo, kiitos Jeesus, että sä oot tuonut pelastuksen meille. Kiitos Jeesus, että sä oot tuonut pääsy isän luo sun veresi kautta, Jeesus. Kiitetään Jeesus sun verestä. Puhdistaa synnit, puhdistaa meidät. Puhdistaa meidät läpikotasi, Jeesus, sun verellä. Puhdistaa. Tuo sun yhteyteen, Jeesus. Kyllä. Herra, sydämen silmän avaa. Sydämen silmäni avaa, Herra, sydämen silmäni, sun tahdon mä nähdä. O Jeesus, sun tahdon mä nähdä, enemmän kuin mitä mun sydämen silmäni avaa, Herra, sydämen silmäni, sun tahdon mä nähdä. Sun tahdon mä nähdä. Sydämen silmäni avaa, Herra. Sydämen silmäni. Sun tahdon mä nähdä. Jeesus, sun tahdon mä nähdä. Sydämen silmäni avaa, Herra. Sydämen silmäni. Sun tahdon mä nähdä, sun tahdon mä nähdä, nähdä korotettuna, nähdä korotettuna, laske voimasi ylleni, kun laulan pyhä, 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 nähdä.
julistaa Herran. Pyhä, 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 Jeesuksen herruttaminen. Pyhä, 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 sun tahdon. Jeesus tahdotaan. Tänään Hämeenlinna, Hämeen suojassa nähdä Jeesus. Loista sun kasvosi, loista, sun kasvosi, loista, Jeesus. Jeesus. Nähdä sun. Loistaen kirkkauttaasi, laske voimaasi ylleni, kun laulan pyhä, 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 nähdä kunnioituksella. Pyhä, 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 sun tahdon mä nähdä. Pyhä, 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 pyhä. Halleluja, halleluja. Pyhä Karitsa. Ylistystä sulle, Herra. Enemmän sinua.
Parantumista. Kun me käsitetään. Sitten ihmeitä joka hetki. Halutaan avautua, Herra, sulle. Kuunnella sun ääntä, enemmän sun kasvoja. Enemmän sun voimaa. Enemmän sun kirkkautta, sun kirkkautteesi saa ilmestyä, me ollaan valmiita vastaanottaa Jeesus sinulta tänä iltana. Jeesus sinulta tänä iltana, missä tahansa me elämän tilanteessa ollaan tällä hetkellä, Jumala tietää sen. Hän näkee meidän sydämemme, hän näkee meidän elämän tilanteen. Tullaan siihen lähteelle.
Pyhä, pyhä, pyhä Jeesus. Pyhä, pyhä, pyhä on hän. Johdatat lähteelle ja sä annat meille, anna meidän juoda. Annetaan juoda. Juoda sun lähteestä, Jeesus. Vastaanottaa sun elävää vettä, virtaa, virtaa, elävää vettä, virtaa. Janoiset tulkaa, Jeesus. Kiitos, Jeesus.
Jeesus, ylhäisin nimi, pelastaja. Siunattu lunasta, siunattu lunasta ja elävässä. Elävä vapaa. Jeesus, ylhäisin nimi, pelastajamme, Herra, kirkkauden alkuja loppuun, kunnian kuningas, herrojen herra, Kiitos Jeesus. Neuvonantaja, voimakas Jumala, iankaikkinen Isä, rauhan ruhtinas.
valosta, mikä vain sinä on. Sitä rauhaa me saadaan meidän joka päivässä, joka hetkiseen elämään. Me julistetaan sun rauhaasi näihin tilanteisiin, missä ollaan tällä hetkellä. Kiitos Jeesus, että saadaan luottaa täysin sinuun. Halleluja, halleluja. Saanko vielä pyytää, että noustaan seisomaan ja rukoillaan? Kiitos Jeesus. Ja täällä on mun hyvä ystävä Ugandasta, Robert. Tullut ihan tervehtimään, hänellä on toinen kokous, hän lähtee kesken pois, mutta pyydän häntä rukoilemaan. I ask you, brother, to come and pray. Lead us in prayer. Heavenly Father, I want to bless your name. I want to thank you, Jesus, because you're in this place, oh God. I want to thank the presence of the Holy Spirit, Father, in this place. Your people are expectant, Lord, Father. I've come, Lord, to receive from you. Holy Spirit of God, I invite you. Holy Spirit of God, I invite you. Holy Spirit of God, I invite you. I welcome your presence, oh God. Let your presence come down this evening, oh God, Father. Those who came sick, those who came perturbed, those who came depressed, those who came without peace, Lord, I pray, oh God, Father, that your hand may be stretched upon this house, may be stretched upon each and everybody in this place, oh God, Father. Touch somebody, heal somebody, bless somebody, embrace somebody in the name of Jesus, the Son of the living God, oh Spirit of God, Lord, Father, and I come against each and every powers of darkness from hell in the name of Jesus. I come against you, I break you, I destroy you, I uproot you in the name of Jesus. I put you down under my feet because you are powerless. We render you powerless in the name of Jesus, the Son of the living God. Lord, welcome your presence, welcome your power, welcome your anointing, welcome your anointing. Let your anointing flow, let your anointing flow, let your anointing come, let your power come, let your power come, let your power come. Send your power, send your power, send your power, send your power, send your power in this place, oh Lord. Send your power, send your power.
power. Send your power. Send your power. Tonight, send your power. Let your angels, Father, surround this place. Surround this area. Surround this place. In the name of Jesus, the Son of the Living God, let your rain fall. Let your rain come down. Let your rain fall. Rima sekeribo, maribo semakaraba, mariborobo seriaraba, masekerimondaraba, maseketoro maseria, marayo sekerian deribiribi, rubo sekeri masanderibokola, masekereonarabakora maseria, mesekerokoro baseria nderibo, rima seriarabakora, marakayo seriaraba, moriorobo seriarabaraba, urobo seriririrama, robo serian deribo, marakoyan deribiribaraba, robo serian deribiribaraba, thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Lord. Thank you. Kiitos. Ennen kuin istuudut, niin käännypä naapurin puoleen ja sano hänelle, että olet oikeassa paikassa tänään. Amen. Halleluja. Sitten voit vielä sanoa, että kuuntele tarkasti. Jumala puhuu sinulle. Amen. Istukaa, olkaa hyvät. Please be seated. Halleluja. Yes, halleluja. Amen. Annetaanko aplodit Jeesukselle? Amen. Oh, eikö parempaa lähde? Halleluja. Hyvä. Amen. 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 Halleluja. Jeesus on niin mahtava, että sanat ei riitä kertomaan, kuinka hyvä hän on. Amen. Nimi Jeesus on Jumalan nimi, jonka Jumala antoi pojalleen. Amen. Eli se on Jumalan nimi. Halleluja. Nimistä suurin. Amen. Annetaan vielä aplodit Jeesukselle. Halleluja. Emme koskaan ylistä liikaa Jumalaa tai kiitä häntä. Halleluja. Hän elää tänäkin päivänä kansansa kiitoksessa ja ylistyksessä. Amen. Tekisi mieli kysyä, että kuka on ollut minun kokouksessa joskus aikaisemmin. Joo, okei, suurin osa ei ole. No niin, nimen te jo kuulittekin. Minä olen lähetyssaarnaaja. Olen papin poika, semmoiset 40 vuotta kiertänyt maailmaa. Merten saaria, Papua-Uudella-Kinealla, Pakistanissa, muslimien parissa, Intiassa, Afrikassa. Afrikassa meillä on useita seurakuntia, samoin kuin Pakistanissa. Ja nyt sitten me olen viime aikoina keskittynyt vähän kiertämään Suomea, koska minä uskon, että Suomi tulee kokemaan aivan valtavan hengen liikehdinnän. Amen. Alleluja. Tulee sellainen hengen liikehdintä ja hengen vuodatus, että meidän on vaikea löytää tarpeeksi suuria saleja, kun ihmiset tulee. Halleluja, kiitos Jeesus. Amen, halleluja. Jumala on puhunut minulle ja sanoi, että kun aika usein on sillä tavalla, että suomalaiset täältä lähtevät Etelä-Koreaan ja Etelä-Afrikkaan ja Amerikkaan ja kuka mihinkin etsimään ja kohtaamaan Herraa, mutta kun Jumalan tuulet alkavat puhaltaa täällä, niin ihmiset alkavat ulkomailta tulemaan Suomeen, halleluja. Eikä meidän enää tarvitse mennä sinne jonnekin kauas etsimään Herraa. Halleluja. Ja me näemme paljon ihmisiä tulee uskoon, sairaita paranee, niitä paranee jo nyt. Ja Jumala tulee tekemään myöskin sellaisia luovia ihmeitä. Ihminen, jolta puuttuu vaikka jalka, hän voi saada uuden jalan. Kuulit aivan oikein. Tai jos häneltä puuttuu käsi, että on proteesi tai ei kättä ollenkaan, niin hän voi saada uuden käden. Ja uusi maksa, uusi perna ja uusi sydän, mitä tahansa, halleluja. Sanotaan yhdessä, Jumalalle on kaikki mahdollista. Jumalalle on kaikki mahdollista. Vielä. Jumalalle on kaikki mahdollista. Raamattu sanoi, että hän on sama eilen, tänään ja iankaikkisesti. Eikö se ole mahtavaa? Raamatusta me näemme, mitä Jeesus teki ja millainen hän oli, kun hän liikkui täällä keskellämme. Amen. Ja nyt hän on samanlainen tänä iltana täällä. Ja hän sanoi, että kaikkea sitä, mitä minä olen tehnyt, tekin saatte tehdä. Halleluja. Ja vieläpä suurempiakin.
niin tarvittaessa me saamme kävellä vetten päällä. Me saamme muuttaa veden viiniksi. Halleluja. Me saamme siunata 5 leipää, 2 kalaa ja ruokkia 1000. Me saamme herättää kuolleita. Me saamme sanoa, Lasarus, tule ulos haudasta. Halleluja. Amen. Halleluja. Me saamme parantaa sairaita. Ja ennen kaikkea me saamme julistaa ja saarnata evankeliumia syntisille niin, että syntiset pelastuvat. Halleluja. Se on se kaikkein suurin ihme, kun syntinen pelastuu. Minä olen elämän aikana saanut ihan jatkuvasti elää ihmeissä ja nähdä kaikenlaisia ihmeitä, kun rammat lähtevät kävelemään ja sokeat saavat näkönsä ja syöpäkasvaimet häviää muutamassa sekunnissa ja reumasairaat paranevat ja kuuromykät, sokeat paranevat ja kaikkea sellaista. Mutta aina ihmeistä suurin on se, kun syntinen kääntyy pimeydestä valkeuteen. Halleluja. Jos sinulla ei ole asiat kunnossa Jumalan kanssa vielä tänä iltana, niin sinä olet oikeassa paikassa. Käänny vielä naapurin puoleen ja rohkaise häntä ja sano, että sinä olet oikeassa paikassa. Halleluja. Sillä tänään sinä voit antaa elämäsi Jeesukselle. Halleluja. Tänään sinä voit antaa elämäsi Jeesukselle. Jos sinä olet luopio tai et vielä edes tunne Jeesusta tai olet epävarma, pakana, niin sinä olet niin oikeassa paikassa kuin olla voit. Jeesus voi ja tahtoo pelastaa sinut. Amen. Olen usein sanonut ihmisille ja koen, että haluan tänäkin iltana sanoa, että sinulla voi olla yksi ongelma. Tai ehkä sinulla on 2 tai 3 ongelmaa. Ehkä sinun elämäsi on ihan umpisolmussa ja näyttää, että ei ole ratkaisua, ei ole ulospääsyä, elämän haasteita. Mutta kuuntele, mitä Jumala sanoo sinulle. Ei ole olemassa sellaista ongelmaa, ei sellaista haastetta, etteikö Jumala voisi ja haluaisi ratkaista sen ongelmasi. Jos Jumala ei voisi vastata sinun ongelmaasi ja hoitaa sitä, niin hän lakkaisi olemasta yliluonnollinen Jumala. Mutta hän ei lakkaa. Hän on aina ollut, on ja tulee olemaan. Hän on yliluonnollinen Jumala. Halleluja. Korinttolaiskirjassa Paavali sanoi, että jos joku on Kristuksessa, niin hän on uusi luomus. Sanotaan yhdessä uusi luomus. Uusi luomus. Jos sanotaan, että vanha on kadonnut, halleluja, uusi on sijaan tullut. Eikö se ole mahtavaa? Monet ihmiset vielä olen huomannut, niin ne pyrkii elämään sellaista vanhan liiton elämää. Joo, vaikka me olemme nyt uusia luomuksia, ei me olla enää semmoisia, että voi minä kurja, vaivainen mato, matkamies maan, että enhän minä mitään ole ja voi minua ja ei tästä mitään tule. Kuule, sinä olet ymmärtänyt evankeliumin väärin. Evankeliumi on voittosanoma, halleluja. Kenelläs on lapsia? Minulla on 5 lasta. No niin. Miltä tuntuisi, jos lapset tulee aamuisin ja sanoo, että äiti tai isi, ei minusta ole yhtään mihinkään. Niin kyllä me vähän ajattelisimme, että mitäs nyt, koska niin kuin enhän me sillä tavalla kasvata lapsia, että ei sinusta mitään tule, vaan päinvastoin. Halleluja. Niin Jumala haluaa kohdata sinut ja Jumala haluaa parantaa sinut, Jumala haluaa pelastaa sinut ja Jumala haluaa täyttää sinut pyhällä hengellä ja tulella niin, että malliasi on ylitse vuotavainen, halleluja. Ei vain muutamia pisaroita joskus vähän, että tuossa on vähän niin kuin maistiaisia, vaan aamulla kun sinä avaat silmät, niin Jumalan virrat alkavat virrata uuden luomuksen elämään, halleluja. Ja sä et nouse ylös masentuneena ja pahalla päällä, vaan sä kiität Herra, että wow, uusi päivä. Herra, kiitos mitä tänään teet, halleluja. Kaikki rukousvastaukset on tänään päivää lähempänä, amen, halleluja. Ja Jumala vastaa tulella taivaasta, amen, halleluja, halleluja. Kuinka moni tuli tänne parantumaan tänä iltana? Okei, pidäpä käsi vähän aikaa pystyssä. Joo. Amen. Nyt olet oikeassa paikassa, sillä Jeesus Kristus parantaja on täällä. Halleluja.
Minä olen vain hänen varjossansa. Minä en ole koskaan pelastanut yhtään ihmistä. Minä en ole koskaan parantanut yhtään sairasta, vaikka olen nostanut rampoja kävelemään ja kaikkea sellaista, vaan se on hän, halleluja. Niin kuin Jeesus sanoi, ei ihmisen poika voi itsessään mitään tehdä, vaan mitä hän näkee, että isä tekee, sitä hänkin tekee. Ja mitä hän kuulee, että isä puhuu, sen hän julistaa, halleluja. Matteuksen evankeliumin 8. luvussa kerrotaan spitaalisesta miehestä. Onko joku joskus nähnyt spitaalisia? Okei, no minä olen nähnyt eri puolilla maailmaa, Papualla ja Intiassa ja spitaalisia ihmisiä. Ja nehän on sellaisia, että joltain on vaikka korva mänääntynyt tai nenä tai varpaat ja semmoista ei niin kivaa katseltavaa. Halleluja. Ja tällainen spitaalinen mies tuli Matteuksen evankeliumin 8. luvussa Jeesuksen luo. Hän kumartui maahan ja hän sanoi, että Herra, jos sinä tahdot, niin sinä voit minun parantaa. Amen. Ja mitä Jeesus sanoi? Hän sanoi, minä tahdon puhdistu, minä tahdon parannu. Ja kohta hän parantui, halleluja. No niin, halleluja. Eikö Raamattu sano, että Jumala ei katso henkilöä, eikö niin? Sanotaan se yhdessä. Jumala ei katso henkilöä. Eli kun sinä tulet tänään reumasi kanssa tai migreenin kanssa tai syöpäsairauden kanssa tai mitä ikinä sinulla nyt on, sokeritautis vai diabetes, kun se on suomeksi, niin sinä kun tulet ja sanot, että Herra, sinä voit, jos tahdot, niin ei hän pyöritä sinulle päätään ja sano, että en minä tahdo. Eikä hän sano, että voimat ei riitä. Eikä hän sano, että jojo, että menepä ensin raamattukouluun ja tee ensin sitä ja tee tätä. Ei, vaan hän avaa sylinsä ja sanoo, minä tahdon. Sanotaan se yhdessä. Minä tahdon vielä. Minä tahdon. Halleluja. Miksi hän tahtoo? Koska se on isän tahto. Hebrealaiskirja sanoo, että hän tuli tekemään kaiken, mikä on isän tahto. Kaikki, mitä Jeesus teki, oli isän tahdon osoittamista. Kaikki, mitä Jeesus puhui, oli isän tahdon ilmaisemista. Halleluja. Jeesus on aivan mahtava. Ja hän on sama eilen, tänään, sanotaan yhdessä tänään ja iankaikkisesti. Ei, sinun ei tarvitse odottaa Jeesuksen ilmestymistä tai ihmettä huomiseen päivään tai ensi viikolle. Vaan tämä on se päivä, kun Jumala on meidän Jumalamme, halleluja. Eihän meillä enää eilistä ole ja huomisesta me emme edes tiedä, halleluja. Kyllä Jumala on sitten hyvä Jumala, halleluja. Minä muistan Papo Uudelta Kinealta elämäni ensimmäiseltä lähetysmatkalta, kun menimme viidakkoon julistamaan evankeliumia sellaisen kylään jotka, tai heimoon, jotka eivät olleet koskaan aikaisemmin kuulleet evankeliumia. Se on aivan mahtavaa julistaa evankeliumia sellaisille, jotka eivät ole koskaan kuulleet evankeliumia, jolle kukaan ei ole koskaan sanonut, että sitä parantumisjuttua ei tarvitse uskoa. Tai pyhällä hengellä ei tarvitse enää täyttyä. Joo, niin minä muistan niitä kylän nuoria, niin ne kysyivät, että kuka tämä Jeesus on, kun me kutsuimme heitä kuuntelemaan ja yksi kaveri sanoi, että onko Jeesus joku jalkapalloilija. Minä sanoin, että saattaa se Jeesus jalkapalloakin pelata, mutta pian kuulet, kuka ja mitä Jeesus on. Ja sitten minun huomioni kiinnittyi sellaiseen vanhempaan mieheen. Me kutsumme siellä niitä labuneiksi, mikä tarkoittaa vanha ja arvostettu mies. Ja sellainen pieni 70-vuotias tyttö talutti häntä ja tuo setä tuli hyvin hitaasti sinne keskelle kylää istumaan johonkin penkille. Ja sitten me lauloimme ja soitimme ja saarnasimme ja ihmiset halusivat tulla uskoon ja rukoilimme sairaiden puolesta ja tämän sedänkin puolesta. Setä pelastui, halleluja, annetaan aplodit Jeesukselle. Amen. No niin, ja sitten hei hei, ja kahden viikon päästä menimme takaisin siihen viidakkokylään, ja sitten tämä setä kävelee hitaasti, mutta itse ilman taluttajaa, ja minulle kerrottiin, että tämä labuuni näkee nyt, mutta ei vielä kirkkaasti.
Ja taas me rukoilimme ja pidimme hyvän kokouksen ja ihmisiä tuli uskoon ja sairaita parantui. Ja sitten vielä kolmas kerta minulla oli mahdollisuus käydä siellä ennen kuin lensimme kotiin, niin tämä setä kävelee oikein reippaasti. Ja hän tulee aivan minun kasvojeni eteen ja tulkki on siinä vierellä, kun en minä niitä heimokieliä osaa, että minä puhun vaan englantia niille ja sitten se tulkataan. Niin hän katsoo minua silmiin ja sanoo, että nuori mies, mikä kesti niin kauan ennen kuin sinä tulit meidän kylämme? Mikä kesti niin kauan? Ja sitten hän kertoo, että tuossa viereisessä metsässä siellä viidakossa, niin sinne monia heimolaisia jo haudattu puuhun sen heimon tavan mukaan ja sanoi, että ne eivät koskaan kuulleet tästä ihmeellisestä Jeesuksesta, joka kuoli meidän puolestamme ja nousi ylös haudasta ja elää tänä päivänä. Nuori mies, mikä kesti niin kauan ennen kuin sinä tulit tänne? Tuo katse ja tuo puhe, se mursi minun sydämeni ja en ole koskaan sitä voinut unohtaa. Ja kuule sinä, joka kannat kutsua lähetystyöhön ja evankeliumin työhön, niin annapa tänä iltana koko elämäsi Jeesukselle ja sano hänelle, että tässä olen, lähetä minut, halleluja. Halleluja, täällä kävelee lähetyssaarnaaja veteraani esille. Annetaan hänelle aplodit, halleluja. Hän on pitkän päivätyön tehnyt siellä Afrikan Keniassa. Kiitos Jumalalle. Mutta nyt tarvitaan uusia lähtiöitä lähetystyöhön. Halleluja. Pukkaapa vähän naapuria ja sano, että pappi taitaa tarkoittaa sinua. Amen. Nyt tarvitaan uusia lähtiöitä. Halleluja. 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 Ja se on kuule mahtavaa, kun saa voittaa sieluja. Minun elämäni tähtihetkiä on vaikkapa Pakistanissa tai Intiassa, missä kymmeniä tuhansia muslimeja tulee minun tilaisuuksiin. Ja sitten kun saan tilaisuuden lopussa lavalla kysyä, että kuka haluaa antaa elämänsä Jeesukselle, niin paljon kuin voit käsiä nähdä siellä kentällä ja kentän laidalla ja katoilla ja missä niitä istuu ja seisoo, niin joka ikinen käsi nousee pystyyn, että minä haluan, hallelujaa. No niin, tietysti se on massa, mutta se massa koostuu yksilöihmisistä, halleluja. Ja sitten me rukoilemme sairaiden puolesta ja niitä paranee sadoittain. Yleensä niin paljon, että kun pyydämme todistamaan, niin on mahdotonta antaa kaikkien todistaa, mitä Jeesus on tehnyt, koska aika ei riitä. Aina se, mikä minua ihmetyttää, on, että kun siellä jossain 10 000 joukossa on joku kuuro ja mykkä tai sokea, mutta ennen kaikkea kuuro, joka ei edes kuule julistusta. Se vaan näkee, että siellä lavalla jossain, niin siellä on joku valko länsimaalainen mies, joka heiluttaa kättä, mutta ei kuule mitään. Mutta sitten loppurukouksessa, kun me rukoilemme ja me käskemme kuurouden henkien lähteä, niin naps, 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 kuurot alkavat kuulla, hallelujaa, hallelujaa. Missä Jeesus liikkuu ja Raamattu sanoi, että illan tullen, se Matteuksen evankeliumin 8. luku vaikka, illan tullen tuotiin hänen tykönsä sairaita ja riivattuja, ja sitten sanotaan, että kaikki sairaat hän paransi, halleluja. Sanotaan se yhdessä, kaikki sairaat hän paransi. Ja Raamattu sanoi, että hän on sama eilen, tänään ja iankaikkisesti. Eli jos hän paransi kaikki sairaat eilen ja silloin, niin hän parantaa tänä iltana kaikki, koska muuten Jeesus ei olisi sama, eikö niin? Ja hän ajoi ulos henget sanalla, halleluja. Mä muistan erikoisesti Lahoresta, Pakistanista, kun siellä oli kaksi sisarusta, molemmat syntymästään kuuromykkiä. Siellä jossain yleisön joukossa olivat, mutta sitten lopputilaisuudessa niin he tulevat lavalle äitinsä kanssa todistamaan tämmöisiä 17, 18, ehkä 20-vuotiaita neitosia, että mitä Jumala teki. Jumala avasi korvat. Halleluja. Jumala avasi kielin siteet. No eihän ne tietysti sanoja osannut muodostaa, mutta kyllä ne siitä sitten oppivat. Halleluja. Wow! Aivan mahtavaa. Voittaa sieluja.
Danielin kirjassa Jumala itse sanoi, että ne, jotka monta, ne, jotka monta voittavat taivaaseen, ne loistavat kuin tähdet aina ja iankaikkisesti. Kyllä yksikin sielu on arvokas. Se on enemmän kuin tämän maailman kullat ja hopeat. On arvokasta voittaa yksi sielu ja yksitellen sieluja, mutta Jumala sanoo sanassaan, ne, jotka monta voittavat, ne loistavat kuin tähdet aina ja iankaikkisesti. Halleluja. Sanopa naapurille, että sinä voit voittaa monta. Amen. Sinä voit voittaa monta sielua. Sinä voit voittaa 1000 sielua. Sinä voit voittaa 10 000 sielua. Sinä voit voittaa 100 000 sielua. Sinä voit voittaa 1 000 000 sielua. Halleluja. Me kaikki emme tietysti lähde sinne, mutta jos et itse lähde, niin lähetä joku. Lähetä joku puolestasi, jos et itse lähde. Ja kaikki me sekä lähtijät että lähettäjät, niin meillä on yksi yhteinen työ. Se on nimittäin se esirukouksen työ. Halleluja. Ja kun minä elän omaa tähtihetkeäni jossain lavalla tilaisuuden lopussa ja kysyn, kuka haluaa pelastua, ja ne tuhannet, kymmenet tuhannet haluaa pelastua siellä, niin tiedätkö, minä aina ensimmäisenä mielessäni, niin siellä kun ylistystä lauletaan, niin minä kiitän Jumalaa, että kiitos Isä, että jotkut tekivät mahdolliseksi tämän tilaisuuden. Halleluja, että nämä Jeesukselle tuntemattomat ihmiset saivat tulla ja kuulla evankeliumin, ja nyt he täyttävät taivasta. Jeesus sanoi, että häähuone tulee täyteen, halleluja, halleluja, sanotaan se yhdessä, häähuone tulee täyteen, halleluja. Se tulee todellakin täyteen, ja sinä ja minä, me täytämme sen, halleluja. Se on niin kuin ystäväni Ponkke sanoi, että me ryöstetään helvettiä, täytetään taivasta, halleluja. Sinut on kutsuttu täyttämään taivasta, halleluja. Sinut on kutsuttu lähtemään ja lähettämään. Sinut on kutsuttu palvelemaan elävää Jumalaa, halleluja. Halleluja. Sinut on voideltu, sinun sisimmässäsi on Jumalan pyhän hengen voima. Kun ihminen tulee uskoon, hän syntyy Jumalan pyhästä hengestä, halleluja. Ja siinä samalla, niin puhuit kielillä tai et, niin Jumalan maailman kaikkeuden voima asettuu asumaan sinuun. Raamattu sanoi, että joka hengestä on syntynyt, on henki. Halleluja. Oh, halleluja. Aivan mahtavaa. Pyhä henki ja sinä, pyhä henki ja minä. Maailman kaikkeuden voima. Maailman kaikkeuden viisaus. Maailman kaikkeuden ymmärrys. Maailman kaikkeuden yliluonnollisuus. Halleluja. Joka koroittaa Jeesusta. Halleluja. Ei ole ketään muuta niin kuin on Jeesus. Hän kuoli sinun syntiesi edestä, että sinä saat elää. Että sinä saat olla Jumalan vanhurskautettu. Halleluja. Jumala ei muistele sinun syntejäsi. Hän kyllä muistaa ne, mutta hän ei muistele. Hän ei koskaan muistele anteeksi annettuja syntejä. Halleluja. Hän ei koskaan syytä ja syyllistä sinua. Halleluja. Ja jos sinä olet langennut, jos sinä olet masentunut, jos sinä olet vähän peloissasi, niin kuule tänä iltana, Jumala antaa sinulle uuden mahdollisuuden. Sanoppa naapurille, että saat tulla sellaisena kuin olet. Oh, halleluja! Me saamme tulla niin vajavaisina kuin me olemme. Jeesuksen luokse, halleluja. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Aivan mahtava Jeesus, halleluja. Voin kun minulla olisi vähän parempi sanavarasto kertoa millainen Jeesus on. Halleluja, hän on jotain niin uniikkia, niin ainutlaatuista, niin kuin sinäkin olet Jumalan silmissä. Jotain uniikkia, jotain ainutlaatuista, uusi luomus Kristuksessa Jeesuksessa. Jo me helposti ajattelemme, että eihän minusta mihinkään ole ja minulta puuttuu sitä ja minulta puuttuu tätä ja en minä osaa kieliä ja en minä osaa soittaa enkä laulaa ja en minä osaa saarnata ja en minä osaa. Hallelujaa, hallelujaa. Kuule, muutapa nyt tämä itkuvirsi vähän toisenlaiseksi ja alat ylistää Jumalaa. Kaikki minä voin hänessä, hallelujaa.
Kaikki minä voin hänessä. Joo, aplodit Jeesukselle, halleluja. Kaiken minä voin hänessä, halleluja. Jos hän sanoo, että mene, niin sinä voit mennä, halleluja. Jos hän sanoo siellä vetten päällä, että tule, niin sinä voit hypätä veneestä ja Pietarin tavoin kävellä vetten päällä, halleluja. Wow, wow. Tiedätkö, sinä olet syntynyt tekemään Jumalan tahdon. Et sinä ole mikään rouva, ei mitään, tai herra, ei mitään käyttöä enää. Et todellakaan. Olet nuori tai vanha, terve tai sairas, oppinut tai oppimaton, köyhä tai rikas. Jumala kutsuu sinua tänä iltana, halleluja. Ja hän tahtoo käyttää sinua, halleluja. Nosta seisomaan ja puhutaan vähän aikaa kielillä, jatketaan sitten. Horrabassi kitokorababasha. Horrabassa katakarabafrodia. Horrabassi kitolabotorabafrodia. Kiitos Isä, mitä teet tänä iltana täällä, halleluja. Horrabassi kitolabotorabafrodia. Herra, tulko väkevä pyhän hengen voima, halleluja. Kiitos, että sinä kosketat, Herra. Kiitos, että sinä kutsut, Herra. Kiitos, että sinä parannat, sinä voitelet, halleluja. Horra bashiki tokola bafrodia. Halleluja. Istu vaan. Halleluja. Halleluja. Kiitos, Jeesus. Kiitos, Jeesus. Kiitos, Jeesus. Halleluja. Minulla on niin hyvä mieli, että Afrikka, mitä me olemme vuosikymmeniä, ehkä vuosisatojakin evankelioineet, niin nyt sieltä tulee tällaisia väkeviä, voideltuja Jumalan miehiä. Halleluja. Halleluja. Julistamaan meille tulista evankeliumia. Aivan mahtavaa. Halleluja. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Kun minä olin semmoinen pikkupoika, niin minä olen papin poika ja minä sairastin paljon lapsena ja olin pitkiä aikoja sairaalassa. Ja sitten isä ja äiti vei aina koko konkkarongan sunnuntaisin Jumalan palvelukseen, ja kun minä olin sairas, niin minua aina vietiin esille, ja varsinkin kun oli niitä vierailevia puhujia, ja laitettiin kädet päälle, ja aina ne sedät ja tädit rukoili, että Herra, tee tästä pienestä pojasta väkevä palvelija. Joo, ja minä en sitten tykännyt siitä rukouksesta yhtään jostain syystä, ja minä jo yritin etsiä takapenkkiä silloin, kun oli joku vieraileva puhuja seurakunnassa. Mutta sitten kun minä kasvoin ja olin joku 5-6-vuotias, niin tiedätkö, minulla oli metsässä oma seurakunta. Äiti oli antanut minulle tyhjiä mehupulloja ja minä välillä menin sinne metsään vähän niin kuin omissa oloissa ja minä nostin ne tyhjät pullot pystyyn ja siis semmoinen vajaa 10 pulloa kuule ja sitten minä saarnasin niille tyhjille pulloille. Halleluja, täytyy tehdä parannus! Synnistä pitää luopua ja kaikkia sitä, mitä oli Jumalan palveluksessa kuullut ja sitten vielä profeetallisesti, vaikka en silloin sitä ymmärtänyt, niin minä vielä kaadoin kaikki pullot lähtiessä nurin. Halleluja. Oh, halleluja. Ja nyt sitten isompana minä saan näin kuvainnollisesti sanottuna täyttää tyhjiä pulloja. Halleluja. Kysypä naapurilta, että onko se tyhjä pullo. Ja jos oot, niin tänä iltana sitten täytetään sinua. Jumala täyttää sinut ylitse vuotavaisesti. Että oikein pulpuaa yli, halleluja. Pulpuaa oikein yli ja kadulla kun kaverit ja ystävät ja työpaikalla ja koulussa tulee vastaan, niin ne kysyy, että hei, mitä on tapahtunut? Mitä on tapahtunut, halleluja. Kasvot loistaa, halleluja. On niin kuin tuolla Vesannolla, joka on jossain tuolla, onko se Savoa vai Karjala, en tiedä, mutta ihan korvessa se on. Se on vähän kuin papualainen viidakko, mutta ehkä vähän sivistyneempi, tai mitä nyt sitten sivistys on, en tiedä. No niin, siellä oli kokous, taisi olla, olikohan se nyt tämän vuoden alussa vai viime vuoden loppua. No niin, joka tapauksessa siellä oli semmoinen 80-vuotias nainen. Ja hän kävelee esille ja sitten hän sanoi, että minä olen 80-vuotias ja olen juutalainen. Ja minä sanoin, että sepä hienoa, että minäkin olen juutalainen. Ja sitten hän sanoi, että joo, mutta minä olen sekä äidin että isän puolelta. Mä sanoin, että sepä hienoa, että minä olen sitten sen Kristuksen puolelta, kun Paavali sanoi, että se, joka on sydämeltä ympärileikattu, eli uudesti syntynyt, niin on se oikea juutalainen. Halleluja. Ja sitten hän sanoi, että hänen aivonsa on leikattu 3 kertaa.
Aivokirurgit ovat leikanneet aivot 3 kertaa ja nyt lääkärit sanoivat, että enää ei voi mitään tehdä. Ehkä sinullekin on sanottu, että enää ei voi mitään tehdä. Ja niin me rukoilemme tämän sisaren puolesta ja kellahti sinne maahan ja se kaatuminen ei ole pääasia, mutta tässä nyt kävi niin ja onneksi veljet otti kiinni ja kun ahasta oli, niin minä pyysin, että auttakaa hänet ylös ja tämä sisar sanoi kovalla äänellä, että ei saa koskea minuun. Ja minä tietysti ihmetelin, että miksi ei, että mikä juttu tämä on ja vähän ajan päästä uudestaan pyydän, että auttakaa tämä iäkkäämpi ihminen ylös ja taas hän sanoi, ei saa koskea minun oikein ponnekkaasti. Ja minä ajattelin, että hyvä on, että pysyköön siellä lattialla sitten. No niin, vähän ajan päästä hän kömpii sieltä itse ylös. Kasvot loistavat, silmä on kirkas ja hän katsoo minua ja sanoi, että saanko lyhyesti todistaa. Ja sanoin, että no hyvin lyhyesti, kun joskus voi olla vaarallista antaa kenen tahansa todistaa. Joo, niin kuin ehkä tiedätte. Ja sitten hän sanoi, että 30 vuoteen minun aivoni eivät ole koskaan yhtään ainoaa kertaa antaneet käskyä, että minä pääsisin itse lattialta ylös. Ajattele, 30 vuotta Suomessa, suomalainen, wow, halleluja. Että älä sano minulle, että ne ihmeet on vaan jossain Ugandassa tai Keniassa tai Papua-Uudella-Kinealla tai jossain Merten saarilla. Ihmeet on täällä Suomessa meidän keskellämme enenevässä määrin. Hallelujaa. Halleluja. Jumala ei vain voi, vaan Jumala tahtoo. Ja sitten kävi vielä ilmi semmoinen mukava juttu, että hän tunsi minun edesmenneen isäni ja oli kuulemma isä oli saarnaajana pappina Ruotsissa, niin hän oli ollut isän seurakunnan leirillä emäntänä. Minä en häntä tuntenut, mutta hän tunsi minun isän. Mutta pointti oli siinä, että Jeesus teki ihmeen, halleluja. Jeesus teki ihmeen, halleluja. Wow. Ja hän tekee kaikenlaisia ihmeitä, myöskin lisääntymisihmeitä. Amen, halleluja. Jos sulla on jotain, mitä pitäisi lisääntyä, niin Jumala tekee lisääntymisihmeitä. Hän tekee muuttumisihmeitä. Halleluja. Hän tekee luovia ihmeitä. Halleluja. Kiitos Jeesus. Kerran oli eräs mies, ja sillä oli vain silmäkuoppa Pakistanissa. Mun työkaveri Juha rukoili sen puolesta ja niinhän siinä kävi, että se pakistanilainen muslimi sai silmämunan. Halleluja. Tästä voisi antaa aplodit jo Jeesukselle. Amen. Ja kävi niin hauskasti, että kun Juha alkoi testaamaan, että kuinka monta sormea, niin juuri silloin, kun hän tekee tuon kysymyksen, niin meidän generaattori sammu. Ja tuli ihan pimeetä, ihan pilkko pimeetä. Ja tämä mies varmaan ajatteli, että nyt meni näkö toisestakin silmästä. Joo, sellaista hauskaa voi välillä sattua, mutta sitten muutaman minuutin päästä me saimme generaattorin kuntoon. Kun me saarnamme evankeliumia näissä maissa, niin me emme koskaan mollaa niin kuin heidän uskontoja tai heidän jumalia, vaan me kehumme Jeesusta. Halleluja. Me emme puhu negatiivisia asioita, vaan me kehumme Jeesusta. Ja me kerromme, että evankeliumissa on voima vielä tänä päivänä. Evankeliumi on Jumalan voima. Evankeliumi ilman voimaa ei ole evankeliumia, se on vain logosta. Eli tällaista sanaa, hyvä niinkin, mutta Jumala haluaa, että me pääsemme siinä paljon pidemmälle. Muistan erään tilaisuuden, kun saarnasin muslimeille ja muslimit, niin nehän odottaa, että ne pääsee paratiisiin. Ja jostain syystä Pyhä Henki sitten innoitti minua sanomaan, että oo, se paratiisi on niin kaunis paikka. Ja ne taputtivat, että no tämähän nyt mies on, että kehuu meidän paratiisia. Mutta sitten minä sanoin, että kun minä olen käynyt taivaassa, niin se paratiisi, se on kuin kalpea varjo taivaaseen verrattuna, niin oikein kohahdus kävi siellä. Että vau, on olemassa jotain parempaa kuin paratiisi. Ja taivas todellakin on jotain sellaista, mitä sanat eivät riitä kertomaan. Ihan lyhyesti voin kertoa, että olen käynyt taivaassa
Ja kerron siitä vain nyt hyvin pienen osan. Ja kun olin siellä sitten jossain suuressa huoneessa, se oli ehkä se häähuone, koska siellä oli valtavan paljon pöytiä. Ja tässä tulee ihan hiki saarnatessa. Halleluja, kun Jumalan voima virta. Niin siellä oli hyllyjä ylhäältä alas ja sieltä ylähyllyltä se enkeli otti kruunun ja tuli mun luo ja sanoi, että Jumala on valmistanut tämän sinulle. Ja minä katsoin, että onpa kaunis. Ja ilmestyskirjassa sanotaan, että pidä mitä sinulla on, ettei kukaan ottaisi sinun kruunuasi. Toinen paikka sanoo, ole uskollinen kuolemaan asti, niin minä annan sinulle elämän kruunun. Ja minä ajattelin, että minä en ole tehnyt mitään ja Jumala palkitsee tällä tavalla. Minä olin pyytänyt päästä taivaaseen ennen aikoja. Sitten hän laittaa sen takaisin ja ottaa alahyllyltä ja tulee ja heti minä huomaan, että niillä on ero kuin yöllä ja päivällä. Ja sitten hän sanoi, että tuo tuolla oli valmistettu sinulle, mutta sinä et halunnut mennä muslimien pariin. Sinä et halunnut pitää massakokouksia. Et halunnut mennä Intiaan pitämään parantumiskokouksia. Et halunnut mennä Merten saarille, Papua Uudelle-Ginealle ja sinne. Et halunnut perustaa seurakuntia Afrikkaan. Ja minä todellakaan en halunnut, koska se näkyy ja se kutsumus, mikä minulla silloin 40 vuotta sitten oli, niin se ei oikein istunut suomalaiseen eikä ruotsalaiseen niin kuin seurakuntiin, vaan lähetystyö oli enemmän toisenlaista, sellaista perinteistä. Mutta sitten minä huomasin, että vau, taivas on sellainen paikka, että minä tänne pääsen Jumalan armosta, mutta minä voin menettää täällä kaiken, paitsi sen, että minä pääsen sinne sisälle. Mitä mieltä olet, että kun kerran sinä käyt sisälle taivaan portista, kun seurakunta temmataan, se on suuri pettymys, jos sinä vasta siellä huomaat, että hyvänen aika, minulta on jäänyt Jumalan tahto tekemättä, minä olen menettänyt kaiken. Sinä olet kyllä sisäpuolella, mutta niillä kruunuilla oli ero kuin yöllä ja päivällä. Sitähän sanoo, että joku toinen menee Pakistaniin, joku toinen menee Ugandaan. Minulla oli muutama vuosi siellä Ugandassa crusade. Joku toinen menee Papualle ja joku toinen tekee sen, mitä sinun piti tehdä. Kysypä naapurilta, että teetkö sinä Jumalan tahdon? Vai ajatteletko sinä, että se maksaa liian paljon? Joo, minä voin kertoa sinulle, että se maksaa paljon. Kuka haluaa tietää, paljonko se maksaa? Se maksaa ihan kaiken. Se maksaa todellakin kaiken, mutta se ei puti puhtaaksi tee sinua, vaan aina se antaa niin paljon enemmän. Ja tässä ajassa. Alleluja. Sellainen kuin hän on, sellaisia mekin olemme tässä ajassa. Halleluja. Sellainen kuin hän on, sellaisia mekin olemme. Halleluja. Emme itsessämme, vaan Kristus meissä, eikö niin? Ja niin minä laitoin sen himmeämmän kruunun. Kyllähän sekin kaunis oli, mutta valtava ero oli siihen pöydälle. Ja sanoin, että minä haluan takaisin tähän savimajaan. Se enkeli levitti kädet ja sanoi, että ei käy. Ei täältä ole paluuta. Ja minä jouduin painimaan vähän niin kuin Jaakob. Kuinkas moni muistaa Jaakobin paini? No niin, jotkut muistaa. Joo, ja minä onnistuin vähän paremmin kuin Jaakob, nimittäin Jaakob sai lonkkavaivaa, mutta minä en saanut. Halleluja! Halleluja! Minulla on terveet lonkat sen painin jälkeen. Halleluja! Ja sitten minä juoksin sinne taivaan portille ja ne enkelit levitti kädet sielläkin ja sanoi, että ei tästä mihinkään saa mennä. Ja kunnes yksi enkeli sitten keksi, että jos Jumala antaa luvan. Ja pian enkeli saapui ja sanoi, että Jumala sanoo näin, Matti saa toisen mahdollisuuden tehdä minun tahtoni ja kertoa eri puolilla maailmaa tänään Hämeenlinnassa täällä sinulle, mitä merkitsee tehdä Jumalan tahto tai jättää tekemättä. Sanon naapurille, että tämä oli Herran sana sinulle. Ja vielä vakava sellainen. Vakava Herran sana.
Halleluja. Mitä ikinä Jumala pyytää sinua tekemään, sinä voit tehdä sen. Halleluja. Et ole liian vanha, ei. Etkä ole liian nuori. Halleluja. Joo, veljen täytyy lähteä. Me muistetaan sua rukouksissa. Kiitos, Jeesus. Ai minun tekisi mieli kertoa niin monista erilaisista ihmeistä. Ei vaan parantumisihmeistä, vaan kaikenlaisista ihmeistä. Halleluja. Uusi luomus, ymmärrätkö? Uusi luomus. Hänessä on ihmeitä tekevä Jumalan voima. Kerran minä lensin perheeni kanssa Amerikkaan ja meidän piti lentää Philadelphiaan. Ja kone pörräsi siellä Pittsburghin yllä, missä Katrin Kulman toimi aikanaan. Ja kapteeni kuulutti, että Philadelphiassa on paha myrsky. Kaikki kentät on suljettu, että me etsimme toista mahdollisuutta laskeutua johonkin muualle. Ja minä ajattelin, että no voi harmi. Me olemme menossa Philadelphiaan ja siitä eteenpäin ja nyt tämä kone menee ties minne. Ja sitten Jumala puhui, sanotaan yhdessä Jumala puhui. Ja hän sanoi, että Matti, tällä kertaa sinä satut olemaan ainut Jumalan mies tässä lentokoneessa. Sanoit, jaha, okei, vau. Ja sitten hän sanoi, että minä haluan, että sinä nuhtelet tuota myrskyä, koska minä haluan, että tämä kone menee Philadelphiaan. Ja niin kuin tiedät, niin ei myrskyä voi nuhdella niin kuin, että vaan paat suun kiinni ajattelet. Joo, ei se silleen toimi. Vaikka olet kuin suomalainen, niin sun täytyy käyttää suuta. Amen. Ja minä ajattelin, että nämä ihmiset saa pitää mua vaikka hulluna tai ajatella mitä tahansa. Ja minä nousin heti siihen käytävälle ja englannin kielellä varmuuden vuoksi, että kaikki ymmärtää, mistä on kysymys. Sitä Jeesuksen nimessä minä nuhtelen sinua myrsky Philadelphiaan ja käsken sinua tyyntymään nyt. Amen. Eikä kukaan sanonut mitään. Joku taputti vähän käsiä ja ajatteli, että pastori innostui. Niin minä innostuinkin. Eikä mennyt montaa minuuttia, kun kapteeni kuulutti ja sanoi, että hyviä uutisia. Arvas, mitä ne oli ne uutiset. Myrsky on laantumassa ja kentät avataan ja me laskeudumme määränpäähän. Eikö se ollut ihan mikä tahansa myrsky siellä? 27 ihmistä kuoli siinä myrskyssä. Halleluja! Evankeliumissa on voima. Jeesuksen nimessä on voima vielä tänä päivänä. Aamen. Nyt nostan seisomaan ja rukoillaan. Kiitos, Jeesus. Oh, Father, we come to you. Oh, Shikwandala. Ja isä, me tulemme sinun luoksesi nyt tässä loppurukouksessa. Ja kiitos, isä, että sä oot puhunut meille. Kiitos, että sinun sanasi on aina voideltua. Se on elävää ja väkevää. Halleluja. Isä, mä pyydän, että sä kutsut näitä ihmisiä lähetystyöhön ja lähetystyön yhteyteen voittamaan monia sieluja vielä. Isä, minä pyydän, että sinä kutsut heitä lopun ajan elonkorjuuseen. Jeesuksen nimessä, isä, minä rukoilen. Ja isä, minä rukoilen, että sairaat paranevat täällä nyt Jeesuksen nimessä. Mä nuhtelen kuoleman henkeä ja sairauden henkeä. Kiitos, isä, että elämän hengen laki Kristuksessa Jeesuksessa on mitä töi nyt ja mitä töi synnin ja kuoleman lain. Halleluja. Sinä kuoleman henki olet sidottu, väisty Jeesuksen nimessä. Kiitos, isä, että sinä annat meille meidän syntimme anteeksi. Sinä parannat meidän sairautemme. Olkoon maljamme ylitse vuotavainen. Aamen, aamen. Halleluja, halleluja. Kompadalla. Ora bashiko dele befrodia. Kondalama sabarada frodia. Shokola befrodia. Kiitos, Jeesus. Haluatko vähän lisää? Oh, halleluja. Amen. Kiitos, Jeesus. Joo, mä pyydän, veljet, olisiko teille joku herkkä laulu? Kiitos, Jeesus. Ja istukaa, olkaa hyvät, kannetaan vapaaehtoinen uhrilahja lähetystyöhön. Ja Jumala rakastaa iloista antajaa. Ja tämän jälkeen sitten on esirukousta. Me rukoilemme mielellämme sinun puolestasi. Ja, halleluja. Halleluja.
Ootko sä tyytyväinen, että sä tulit tänne? Amen. Halleluja. Minäkin olen. Kiitos Jeesus. Ja huomenna aamuna minä lennän jo aikaisin Tukholmaan pitämään kokousta illaksi. Ja muistakaa rukouksissa. Kiitos Jeesus. Joo, ole hyvä. Kiitos Jeesus. Joo, kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Pystytkö sä hakemaan mulle vettä? Kiitos.